limunaatia, viinaa, sisuviinaa, viinaa, kaljaa. Ja tässä on nyt sit se tonnikalapurkki. Täytyy olla tarkkana, että se on kans tyhjä. Tässä ei vielä kyllä enää mitään oo, mutta gramma on niin vähän. Nyt pitää muistaa, että kaikki pitää olla siinä purkista paikalla. Nyt me lähdetään tänne mittaamaan tätä tänne puolueettomiin Pasi Viherahon laboratorio-olosuhteisiin. Nollaantuuko se nyt siitä, saatana? Koitas nyt nollaantua. Noin. Niin, nyt me... Toi muuten ei tuo johto saa osuttua. Ei se kyllä osunut, mutta varmuuden vuoksi. Katsotaan paljon se on. Tää on 40 grammaa tää yksi purkki. Siellä on kyllä vielä nestettä. Siellä voi gramman verran ehkä olla. Mutta esimerkiksi tossa on. Katsotaan, saadaan me muuten täältä nuolemalla tota vielä vähemmäksi. Täällä nimittäin oikeasti vähän se on vielä. Tällaisia pieniä. Kun pitää olla vitun tarkka siitä, että se ei lähde kaikki siitä. On ton verran tyhjä se purkki nyt kuitenkin on. Että katsotaan, mikä me nyt saadaan se. Tuo on hyvä. Tää liemi siis. Tää ite tonnikala olisi vihmeän makusta, saatana. Kattokaa. Sainpa gramman pois nuolemalla. Eli 39 grammaa. Siitä sitten voi laskea, että kuinka paljon siellä oli sisältöä. Mun täytyy ne tiedot katsoa, mä en muista. Mutta näppärälle, kuka nyt sitten näitä mun videoita seuraa, niin siinä on fakta tiskiin.